Hei vaan kaikille. Mä ajattelin ottaa uuden sarjan huvin vuoksi. Mä pelaan tätä vähän, mä ottaisin tän eilen tänään joskus kumminkin. Mä oon pelannut tätä puhelimella enimmäkseen. En jaksanut lukea. Ja mä en tiedä itsestä niitä joo. Ja mä vaan soitan jotain musiikkia, koska tänään on lauantai eli tylsäpäivä. Niin. Lauantai on tylsäpäivä. Vitsi kun noita ei auki. Voisit jossain ajaa. No voi hitsi. Toimi nyt kajari. Irrotanko kajari? Nyt ei ehkä kuulu hyvin ääni, mutta mä laitan ääni vähän hiljemmalla. Nyt on varmaan vähän parempi kuin äsken. Näkyykö se hiiri? Kyllä se ainakin näyttäisi siltä. Dum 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 dum. Tätä pitäisi altaa näin hitaasti. Nopeammin salta tätä. Vitsi, tää se laittaa hitaasti. Pääsen kameraan. Tuo on ihan tyhjillä. Ota nyt se. Kiitos. Tää on hyvä biisi. Mä kuuntelin tätä eilen mun kaverin kanssa. Tai siis tää on niinku pilaversio elastisesta eteen ja ylöspäin. Mä laitan ihan kajariin lähemmäksi päärnappiin. En tiedä miksi, mutta tää oli vaan niin. Tää vaan tuli sieltä yhtäkkiä, sitten mä vaan laitoin tän. Mä syön vaan karkkia, sippiä. Joo. Elastisella on sixpackia. Ja mulla on 10 kiloa liikaa läskiä. Löydetään vaan kun kertaa, että YouTube elastinen. Kajari nyt sitten. Toimis nyt. Mut mä yritän. Nyt mä asun täällä Alppilassa. Ja koitan olla yhtä hyvä kun elaa. Mä asun täällä Alppilassa. Koitan urheilla ja käydä pystysalilla ja juosta lenkkiä Dölladelaa. Jos puhutaan kamerasta. Täällä puhutaan siis paremmin musiikkia. Niin on parempi Joo, mä jatkan kohta. Hei, puhumaan vähän pidemmälle tähän kohtaan. Mä ajattelinkin, että mä en kuvaakaan nyt lisää. Sitten vaan tällainen pienempi ja se ei joku tämmönen piiloismuuttinsa kanssa mun vaatekaappiin. Mun vaatekaappiin. Näette. Jos haluat, niin me tekee tuolla smoothie ja katso mitä se on kädessä. Jos tulee tänne niiden kanssa. Se on siellä. Mutta katsokaa mitä hänellä on kädessä. Jessica, me tuohon se istuu. Go.
Näytä tohon niitä. Joho. Näytä tohon ne. Ota vaikka. Tuli näitten kanssa yläkertaan. Yhden idiotin takia, joka on tuolla. Mun kaapissa. Viekko alas. Vien nyt. Sinne se menee vaippa päällä. No, tää video oli kumminkin tässä. Muista tilata pykälää tai jos ette vielä tehnyt sitä. Se on kaapissa. Elikkä ensi kertaa, moikka moi. Moi.